Valkkama on purkanut lapsuuden väkivallan, pelon ja hyväksikäytön traumojaan taiteen avulla. Teoksista on syntynyt näyttely ja taide on toiminut keinona puhdistautua vaietuista salaisuuksista. Laura Valta kävi kokemassa näyttelyn ja otti nämä vaikeat asiat puheeksi Valkaman kanssa. Ja tämän iltapäivän aikana puhummekin siis paitsi taidenäyttelystä myös Camilla Valkaman lapsuuden traumasta ja hänen keinoistaan selvitä siitä. Tarina voi olla raskasta ja järkyttävääkin kuultavaa, mutta lopulta se tuo myös toivoa. Lähdetään siis Lauran kanssa Camillan näyttelyyn ja tässä vaiheessa herkimmät korvat kannattaa ehkä sulkea. Keviläisen autokorjaamon autokopan portaita, kun kävelee ylös huoneeseen, jota ei oikeastaan edes tiedä olevan olemassa, niin jo tämä ovi hätkähdyttää. Tämä on maalattu punaiseksi, kirkuvan punaiseksi, suorastaan verenpunaiseksi. Ja siinä on mustalla teksti. Kotiasioista ei puhuta. Oven yläpuolella ja reunalla on rikkinäisiä barbinukkeja, nukkeja. Kaikki on jollain tavalla vähän puutteellisia, hajanaisia, rikottuja. Täällä on sisällä Camilla Valkaman taidenäyttely, joka kertoo traumasta. Astutaanpa sisälle. Tämä taidenäyttely pysäyttää heti tässä ovella. Camilla, sinä olet tehnyt taidenäyttelyn sinun traumasta. Tituleeraat itseäsi tällaiseksi outsider-taiteilijaksi ja olet vallannut tällaisen, mikä tämä on, ullakkohuoneisto oikeastaan. Joo, no varmaankin. Toisen kerroksen tila. Joo, vähän niin kuin toisen kerroksen tämmöinen huoneisto. Ja tämä on täynnä sinun taidetta, josta heti näkee, että nyt ei puhuta mistään lempeästä ja ihanasta asiasta, vaan todellakin sinun erittäin rankasta lapsuudesta, josta on jäänyt valtavan iso trauma. Kuinka monta taideteosta täällä on? Täällä on 35 työtä. Heti tässä ovella on rikkinäisiä lautasen palasia. Mikä tässä on tämä juttu? No ajatus on se, että tässä voi, jos haluaa, niin näiden päällä voi kävellä ja pysähtyä vähäksi aikaa miettimään sitä, että miltä tuntuu kävellä tuommoista rikkinäisten astioiden päällä. Ja tämä idea tulee suoraan omasta lapsuudestani, kun minä olen meidän keittiössä monet kerrat joutunut kengät jalassa kävelemään rikottujen astioiden päällä. Että olen käynyt jääkaapilta hakemässä jotakin ruokaa, niin siellä ei paljon ole voinut kävellä. Niin tämä on niin jotenkin nyt sitten sitä. Otetaanpa siinä nyt sitten ääninäytä, miltä tämä kuulostaa. Jätti vaan. Tämä on sulle ollut arkea. Kyllä. Toinen hallitseva elementti, joka tulee tässä vastaan, on tässä lattiassa. Tässä on valtavan pitkä teksti, Kyllä. jonka otsikko on äiti ja huutomerkki. Tässä on punaiset kehykset eikä mitenkään sattumalta. Tämä on kirje sinun äidille. Kyllä. Ja tämä teksti on aivan järkyttävää luettavaa. Mistä tämä kertoo? Tämä on minun kirje äidille, jossa vihdoinkin olen uskaltautunut kertomaan suoraa puhetta äitilleni siitä, että miltä minusta tuntuu, että minkälaisen vaikutuksen hän on minun jättänyt. Ja mä ensin tein aikaisemmin semmoisen vuosia sitten kirjoitin äitille kirjeen, joka oli paljon korrektimpia. Jotenkin koitin vaan irtautua hänestä sillä lailla korrektisti. Mutta eihän tässä voi korrekti olla ja nyt on niin totta puhuttu tässä ja niin, olen tunteella nyt antanut tulla ajatuksia tällainen sanojen muotoon kaikkien luettavaksi. Jatketaan taidenäyttelyssä eteenpäin. Täällä on seinillä piirroksia, värejä, hahmoja. Sitten tässä on maalauksia, joissa on... Siis minusta tuntuu, että tämä tulee jostain alitajunnasta kaikki nämä. Nämä ei ole mitenkään kauhean esittäviä, mutta että kumpuaako tämä alitajunnasta tämä? Näistä näkee, että tässä on tuskaa on tuotu. Kyllä on tuskaa. Kaikkea kauhua, tuskaa, surua, pelkoa. Silloin kun olen tehnyt tätä näyttelyä nyt, niin mullahan on mielessä niin tulevinut veri koko ajan. Että se on niin, että täällä on paljon punaista, että kun nämä värit on tosi tärkeitä ja symbolisia. Ja kaikkihan täällä on tosi symbolista ja semmoista, että mä en semmoisia mitään valokuvamaisia taidetta muuta kuvia tee. Mutta että niin, kyllä nämä tulee alitajunnasta ja nämä tulee ihan tietoisesta ajatuksestakin. Ja olen kyllä todella niin sydämelläni nyt halunnut tuoda näitä asioita
julki ja ilmi ja kuvata niitä tunnetiloja, muistoja ja kaikkea sitä, mikä minussa elää edelleenkin ihan tosi vahvasti läsnä. Jatketaanpa huoneistossa pikkusen matkaa. Täällä on myös televisio, jossa näkyy pelkkää lumisadetta. Se on tämmöinen vanhanmallinen televisio niin jostain 80- ja 90-luvulta. Siinä on päällä paljon VHS-videoita, tommosia kasettikoteloita. Ne on pornoelokuvia. Onko nämä sinun lapsuutta? Kyllä on. Nämä on kaikki pornoa ja tämä on valitettava totuus, että porno ja semmoinen rajaton seksuaalisuus on ollut todella paljon läsnä koko minun elämän ajan. Että olen täysin vasten tahtoani joutunut vanhempieni taholta, että myös sitten muutamien muiden ihmisten taholta niin olemaan läsnä tämmöisissä ihan rajattomissa seksuaalisissa tilanteissa. Ja meillä on hyvin värikkäästi kotona lapsuuden kodissani, niin porno on ollut läsnä siellä. Et meillä on ollut, muistan ihan siis vaikka ihan pienenä, siis alle 5 vanhana, niin muistan meidän makuuhuoneen pöydällä oli iso kasa pornolehtiä. Ja minäkin niitä siellä kävin selailemassa. Myöskin äitini kanssa niitä luettiin. Ja se on vaikea asia. Mä oon hirveän paljon joutunut työstämään sitä, että mä oon pystynyt hyväksymään senkin asian. Näin kertoi siis kemiläinen Camilla Valkama. Ja palataan Camillan ja Lauran seuraan vielä tuossa 3 jälkeen ja kuullaan lisää. Osallistu Kemiläisen outsider-taiteilija Camilla Valkaman taidenäyttelyyn, joka kertoo Sodankylässä lapsuutensa viettäneen Valkaman traumaattisesta lapsuudesta. Ollaan siis aikaisemmin jo puhuttu Valkaman lapsuuden väkivallasta, pelosta ja hyväksikäytön traumoista. Ja kuultava ei välttämättä ole helppoa sulattaa, mutta nyt kuulemme myös sen, miksi asioita on ollut tärkeää purkaa taiteen keinoin. Laura Valta jatkaa. Jatketaanpa pikkusen matkaa eteenpäin Camilla Valkaman traumasta kertovassa taidenäyttelyssä. Sitten me tullaan tähän toiseen huoneeseen, jossa minut seuraavaksi pysäytti tuommoinen taulu, jossa on tommosia leikekuvia lehdistä. Ja sitten niin kuin kehyksiin laitettu ja sitten siinä kehyksissä on teksti piti pelata myllyä, pelattiinkin pyllyä. Kyllä. Tääkin kertoo jotakin aika järkyttävää. Kyllä. Sinun lapsuudesta, jonka olet halunnut tuoda esille. Kyllä. Mutta miksi se on sulle tärkeää tuoda sitä sinun lapsuuden järkyttävää traumaa taiteen kautta esille? Se on todella tärkeää esimerkiksi sen vuoksi, että vihdoinkin minä olen siirtynyt kokijasta tekijäksi. Eli mä olen päässyt siihen vaiheeseen, että minun ei enää tarvitse elää vaan niissä muistoissa sillä tavalla, vaan että mä pystyn nyt tuomaan ne ulos. Ja tämä on niin vaikea sanoa, että se on todella tärkeää se, että vihdoinkin mä saan ääneni kuuluville. Ja mä nimenomaan haluan tehdä tämän omana itsenäni, omilla kasvoilla ja omalla nimellä. Ja se, että kun minun mielestä se salailu, mitä tässäkin maassa paljon harjoitetaan, salaillaan tämmöisiä vaikeita ja inhottavia asioita, niin eikö se anna vaan valtaa niille tekijöille sitten. Eli me on todennut sen, että mä oon nyt 45-vuotias ja mä oon tähän asti suojellut kaiken maailman ihmisiä ja heidän tekemiään asioita peitellyt, niin mulle on riittänyt nyt se. Mä en enää halua salailla yhtään mitään enkä suojella ketään, että tämä on todella tärkeää ja tietystihän minä myös toivon sitä, että tämä voisi rohkaista muitakin ihmisiä kohtaamaan omia vaikeita asioita. Mitä sulle häpeä merkitsee tänä päivänä? Sä oot sitä joutunut kantamaan kuitenkin koko pienen ikäsi siihen asti, kunnes oot päästänyt ehkä siitä irti, vai ootko? Olen. Ja mä oon sitä mietiskellyt paljon, että kuinka paljon minä olisin hävennyt niin kuin itsessäni. Niin mä oon kuitenkin todennut, että en minä ole näitä asioita tehnyt, enkä minä ole itseäni kohdellut tällä tavalla, mitä nyt esimerkiksi tässä näyttelyssä tulee esille. Niin en minä tunne häpeää, eikä mua hävetä siis tuoda näitä esille. Ja mun mielestä ihmisten pitäisi muutenkin päästää irti häpeästä, varsinkin jos on kyse asioista, mitä heille on tehty. Koska eihän se ole minun häpeää esimerkiksi se, että mulle on tehty inhottavia asioita. Tai että mä oon joutunut elää inhottavissa paikoissa. Ei, en tunne häpeää.
Sä olet outsider-taiteilija ja koko tämä huoneisto täällä teidän autokorjaamon yläkerrassa kertoo sinun lapsuudesta. Tämä on sisustettu ja niin kuin sanoit, tai sisustettu on ehkä väärä sana, että tämä on, niin kuin sanoit, että täällä mikään ei ole sattumanvaraista. Täällä on pöytää, täällä on tuolia, täällä on matto, joka on rytyssä, on sohvaa. Kaikki on osa tätä sinun taidennäyttelyä. Kyllä. Ja sitten tuossa valkokankaalla pyörii video. Siihen kuuluu äänetkin. Saadaanko me ne päälle? Joo, katsotaanpa ne tuota. Tässä on muun muassa videoita sinun nuoruuden ajoilta. Tuossa videossa näkyy koiria. Siinä näkyy myös nuori hymyilevä Camilla. Mitä tämä sulle nyt kertoo vuonna 2023? Tätä on surullista katsoa. Tämä on, kun menee noihin paikkoihin ja noihin tapahtumiin tuossa, niin se on surullista. Ja sitten kun mä just katselen itseäni, mä oon nimenomaan halunnut laittaa tähän sen, että kun mä hymyilen, koska mä oon kuitenkin aina ollut semmoinen positiivinen ihminen kaikesta huolimatta. Niin en mä halunnut tähän tuo mitään tekoitkua kuitenkaan, että olen myös hymyillyt ja nauranut. Mutta sitten se samalla myös tuo mieleen sen ajatuksen, että miten sitä on teeskennelty. Kulissit kuntoon ja jotenkin ei varmaan vaikka joku opettajat koulussa niin ole ikinä voinut kuvitellakaan minusta, että minkälainen tausta on. Ja mulla on yksi vanha koulukaveri tullut sanomaan, ihan nyt niin kuin viime aikoina, niin on sanonut, että niin vanha koulukaveri on tullut sanomaan sitä, että ei ikinä niin kuin olisi arvannut. Koska mä oon ollut niin hyvä esittämään ja peittämään sitä, että minkälaista mulla oikeasti on. Että se on ollut helvettiä siellä kotiseinien sisällä, mutta ulkopuolella mä oon koittanut teeskennellä aina reivasta ja olla tosi vahvan oloinen, jotenkin tuo itteni sillä. Miten eheyttävä tämä sulle on? Siis mainitaan nyt, että käyt myös psykoterapiassa, olet käynyt jo pari vuotta ja se vielä jatkuu, eli ihan Kyllä. ammattimaisen avun voimin sitten käsittelet tätä sinun traumaa, lapsuuden traumaa. Mutta miten eheyttävää tämä on sitten tämä, että puraat? Sulla on joku kanava, jota käyttää myöskin niin kuin itse. Kyllä, se on varmasti tosi eheyttävää. Nämähän ei hetkessä tapahdu nämä asiat, että prosessi on tosi pitkä ja uskon kyllä, että koko ikäni joudun jollakin tasolla käsittelemään. Mutta se, että nyt niin kun käyn tosiaan olen 2 vuotta käynyt sitä psykoterapiaa, 3. vuosi tulee, niin se on, mä käyn kerran viikossa siellä ja se on aivan älyttömän hyvä ollut ja mulla on tosi hyvä terapeutti. Mutta sitten sen lisäksi, että pystyy ja uskaltaa tällä kohdata näitä vaikeita asioita tällä tavalla niin kuin taiteen merkein, niin sillä on iso merkitys. Mä todellakin olen möyrinyt näissä tunnelmissa nyt urakan kanssa, mutta mä oon tosi iloinen, että mulla on ollut kanttia tehdä se, koska ei se salailu ja peittely ainakaan ole kyllä yhtään ketään auttanut. Näin totesi siis Camilla Valkama ja jatketaan vielä Laura ja Camillan kanssa hetken verran Suvi Teräsniskan jälkeen. Olemme iltapäivässä kuulleet kemiläisen outsider-taiteilija Camilla Valkaman traumaattisesta lapsuudesta, jota hän käsittelee hyvin avoimesti taidenäyttelyssään. Ja palataan vielä kerran näyttelytilaan, jossa Laura Valta juttelee Valkaman kanssa siitä, miten kaikki apu jäi saamatta ja missä tilanteessa Valkama on nyt 45-vuotiaana. Hänen tarinansa on myös rohkaiseva kaikille, jotka kantavat sisällään traumaa. Tämän näyttelyn nimi on Trauma. Naamiot on riisuttu ja tämä on kyllä nimensä mukainen. Puhut ensimmäistä kertaa julkisesti asioista, jotka sinun lapsuudessa on tapahtunut ja nämä on sellaisia asioita, että nämä esimerkiksi minut pysäytti jo heti tuossa ovella ja veti sanattomaksi ja tuntui, että itse en pysty hengittämään, kun ymmärsit mitä kaikkea sulle on tapahtunut sinun lapsuudessa, minkälaisten kauheuksien keskellä sä oot joutunut aikuiseksi kasvamaan. Saitko minkäänlaista apua sillä? En saanut yhtään mitään apua. Että olen kyllä ollut täysin yksin siellä ja tiedän ihmisiä, monia ihmisiä, sukulaisia, naapureita, vanhempieni työyhteisön ihmisiä. Monenlaisia ihmisiä, jotka ovat olleet täysin tietoisia siitä, että mitä meillä tapahtuu ja minkälaista meillä on ja minkälaista mun vanhemmat on. Ja kukaan ei ole puuttunut. Minun terapeutti kysyi, että missä lastensuojelu? Mä kysyin, että mikä lastensuojelu? Että mä tiennyt, että semmoinen on olemassa.
kukaan ei ole puuttunut ja mä uskon, että osa siitä on sitä, että esimerkiksi minun isää on pelätty, koska hän on ollut väkivaltainen ja uhkaava ihminen ja näin, niin mä uskon, että ihmiset on vaan halunnut suojella itseään sitten siinä, että he pelkäävät, mitä heille seuraa, jos he puuttuu. Mutta se on kyllä tosiaan ollut vaikea asia, mikä on pitänyt nyt tällä iällä sitten käsitellä, että olen ollut totaalisen yksin. Ja joskus, kun olen oikeasti lähtenyt itse hakemaan apua, pyytämään siis ihan konkreettisesti apua, niin en ole sitä saanut. Se ei ole itsestään selvää, että olen tänään tässä edes hengissä nyt. Mutta sen verran tuurinäköjään ollut mukana, että tässä olen. Tänä päivänä minä näen edessäni omilla jaloillaan seisovan naisen, joka on selviytyjä. Kyllä. Sinun tarina jotenkin rohkaisee ajattelemaan, että hyvinkin vaikeista lähtökohdista, jotka hyvin helposti olisi voinut ihmisen musertaa. Sinun nykypäivä voisi olla ihan jotakin muuta tai sitten sitä ei olisi ollenkaan. Kyllä. Sen sijaan sulla on perhe, sulla on oma lapsi, sinä oot yrittäjä, outsider, taiteilija, tuot tätä nyt niin kuin julki. Mitä sä haluat sanoa sellaisille ihmisille, jotka vielä on siinä oman traumansa alkuvaiheessa, että ei ole vielä päässyt niin kuin sinuiksi esimerkiksi sen oman trauman kanssa? Hyvä kysymys. Mitään valmista vastausta ei varmaan ole tähän, mutta ainakin toivoisin sitä rohkeutta ihmisille, että uskaltaisi myöntää, että mistä on kyse. Ja se myöntää, että on traumatisoitunut ja että on oikeasti kärsinyt jostain, mitä on tapahtunut. Sitten hakekaa apua ihmiset. Se ei ole mikään häpeä, että hakee ammattiapua. Mulle tuo terapia esimerkiksi on ollut ihan siis parhaita asioita, koska siellä pystyy ammattilaisen kanssa käymään niin elämän vaikeimpia asioita läpi. Eihän se helppoa ole joka viikko siellä tonkia kaikkein vaikeimpia asioita, mutta kyllä ne täytyy kohdata. Kannustan kaikkia todella lämpimästi siihen, että kohdatkaa ne omat sisäiset demonit. Ja jos teille on tehty asioita, jotka on huonoja ja vaikeita, niin eihän se teidän häpeä ole. Näin kertoi siis Camilla Valkama. Hän haastatteli Laura Valta. Ja Camilla Valkaman taidenäyttely Traumanaamiot on riisuttu on esillä siis vielä 11. tammikuuta saakka tiistaista torstaihin kello 10-15 autokorjaamo Autokopan yläkerrassa osoitteessa Valajankatu 2 Kemi. Ja juttua löytyy myös verkon puolelta Ylen nettisivuilta ja myös Yle Kemin ja Yle Rovaniemen Facebook-sivulta löydät juttua Camilla Valkamasta ja sieltä vähän näet myös tätä näyttelyä. Valkama on purkanut lapsuuden väkivallan pelon